Usea autoilija on varmasti kohdannut hetken, kun tien päällä on sattunut yllättävä ongelma, tai jopa niin, että haasteet ovat alkaneet jo ennen kuin matkaan on edes päästy. Näissä tilanteissa jokainen meistä haluaa apua nopeasti, luotettavalta taholta, joka osaa hommansa. Mennäänpäs nyt ottamaan selvää uudesta Redcosta ja sen hinaus- ja tiepalveluista. Kertoisitko, mikä on uusi Redco ja mistä tässä on oikein kyse? Redco syntyi vuosi sitten norjalaisen Jens Ilgeforsikringin ostaessa Falkin tie- ja hinauspalvelut Pohjoismaissa ja Baltiassa. Ja käytännössä Redco jatkaa sitä työtä, mitä Falcon on Suomessa tehnyt viimeiset 20 vuotta ja johtaa markkinajohtajana tie- ja hinauspalvelujen tuottamista samalla suurella sydämellä kuin tähänkin päivään asti. Palvelumme ydin on varmistaa se, että niin yksityisautoilijat kuin yritysautoilijatkin auton kokoluokasta tai merkistä riippumatta niin voivat jatkaa matkaansa. Käytännössä tarkoittaa sitä, että avustamme puhelimessa tien päällä ja hinaten. Verkostomme kattaa koko Suomen. Tarjoatte erilaisia palveluita, voisitko kertoa niistä? Eli tarjoamme niin äkillisiin tarpeisiin, kun matka katkeaa, hinaus- ja tiepalvelua kaikille suomalaisille autoilijoille, mutta me tarjoamme myös jäsenyspalveluita, jotka käytännössä ovat RedGo-tieturva-nimen alla kulkevia palveluita, jossa esimerkiksi vuositilauksella voi turvata matkan tekoaan tällä ratkaisulla, missä on siis ihan oma palvelukanavansa, jossa saa avun kaikkiin näihin tarpeisiin neuvonnasta hinaukseen asti. Millaisille kulkuneuvoille nämä palvelut käyvät ja kuinka laaja palvelualue teillä on? Redco on kaikille avoin tie- ja hinauspalvelu. Tämä tarkoittaa sitä, että palvelemme niin kaksipyöräisiä, henkilöautoja, tuotantoajoneuvoja, pakettiautoja, aina niihin raskaisiin ajoneuvoyhdistelmiin ja busseihin. Palvelu tuotetaan koko maassa tasalaatuisesti niin omalla hinauskalustolla kuin myös Redco Franchising-yrittäjien toimesta. Minkälainen kysyntä teidän palveluilla on ja mikä tähän vaikuttaa? Meillä on hyvin vahva talvisesonki. Ja sitten toisaalta on vilkas kesäsesonki. Ja tämän lisäksi on tiettyjä kohokohtia meidän liiketoiminnassa, jossa tielle liikkujat tarvitsevat erityisen paljon apua, kuten lomakaudet esimerkiksi. Vuositasolla avustamme yli 100 000 suomalaista tien päällä. Sitten puhelimessa ja sähköisissä kanavissa tämä määrä on moninkertainen, koska useasti pystymme jo näissä kanavissa avustamaan asiakasta sillä tavalla, että hän voi jatkaa matkaansa sillä omalla ajoneuvolla. Onko teillä sähköautoille omia palveluita? Jo tutun tieturvan lisäksi, joka turvaa kaikkien autoilijoiden liikkumistarpeet, meillä on myös vuoden alusta ollut tarjolla latausturvapalvelu, joka on matalan kynnyksen palvelu kaikille sähköautoilua harjoittaville ihmisille, missä neuvotaan ja tarvittaessa tuodaan apu sitten tien päälle, jos virta loppuu. Mitkä on Redcon tulevaisuuden tavoitteet? Haluamme jatkossakin olla se toimija Suomessa, joka pystyy auttamaan suomalaista autoilijaa kaikissa autoiluun liittyvissä hätätapauksissa, jossa matka katkeaa tai estyy erinäistä syistä. Niin puhelimessa neuvoen kuin tien päällä avustaen tai tarvittaessa autohinaten kuntoon saavaan korjaamaan. No, yleisimmät syyt, miksi meitä tarvitaan, on tekniset viat. Autot saa muun tielle, ne ei lähde käyntiin kotipihasta. Sitten on onnettomuudet, rengasrikot. Paljon talvella tulee lumihankkeen juuttumisia. Ne on semmoisia yleisempiä avuntarpeita. Miten ongelmatilanteen sattuessa voi ottaa yhteyttä Redcoon ja milloin? Millä aikavälillä te palvelette? No, meihin voi ottaa yhteyttä puhelimitse tai nettisivujen kautta. Apuahan meiltä saa 24/7, eli vuoden jokaisena päivänä ja kellon ympäri. Mitä yhteydenoton jälkeen yleensä tapahtuu ja kuinka nopeasti apu on saatavilla? No, yhteydenoton jälkeen palvelukeskus lähettää tapauksen lähimmälle kuljettajalle. Ja meillä on tässä pääkaupunkiseudulla esimerkiksi niin paljon autoja liikkeellä, niin apu tulee hyvinkin nopeasti paikalle. Ja kaiken kaikkiaan meillä on Suomessa yhteensä noin 250 autoa ja ne ovat kaikki valmiina lähteä. Tällaiset perusrengasikot, missä on naula, ruuvi uponnut renkaaseen, niin me saadaan kyllä korjattua paikan päällä, jos niillä ei ole ajettu tyhjänä, ei ole se renkaan runko vaurioitunut. Millaisia vinkkejä sä antaisit ihmisille liikenteeseen? No, tärkeimpiä asioita on, että renkaat on kunnossa ensinnäkin. Ja sitten on huollot ja määräaikaiskatsastukset suoritettu, turvavälit
ja sitten sitä malttia vaan sinne. Siinä on ne tärkeimmät. Näillä pärjää hyvinkin pitkälle. Tie- ja hinauspalveluilla on merkittävä rooli varmistaakseen suomalaisten jouheva ja sujuva autoilu päivästä toiseen. Nämä palvelut antavat autoilijalle mielenrauhan ja tietoisuuden siitä, että apu on saatavilla, jos sattuu jotain odottamatonta tien päällä. Aiheesta voit lukea lisää osoitteessa teknavi.fi.